Morjus vaan kaikille, ketkä on taas uuden videon pari eksynyt. Tässä videossa me tullaan käsittelemään aihetta, joka on monelle varmasti tuskallinen ja aiheuttaa päänvaivaa, eli käsien puutuminen. Ja se on jokaiselle varmasti tuttu, jos ei joku ole sitä ikinä ajaessaan tuntenut, niin sulla ei ole mitään hätää, sulla on kaikki hyvin, anna vaan palaa, voit lisätä vauhtia ihan huolella, niin ei ole mitään ongelmia. Mutta ennen kuin me hypätään ton videon aiheeseen, niin mulla olisi teille pieni pyyntö. Meillä on vaarassa Pipo Moottoriurheilukeskuksen sulkeutuminen, ja sen takia mä pyytäisinkin teitä, tuolta alhaalta menee Facebook-linkin kautta, tykkäämään meidän Save the Pippo-sivusta, jotta me saatais mahdollisimman paljon näkyvyyttä sille sivulle, ja me saatais näytettyä, että se rata on tosi tärkeä meidän lajin kannalta. Sillä jos se lähtee, meiltä lähtee erittäin tärkeä savirata Suomesta, ja se, että meiltä lähtee tosi tärkeä rata Lahen kannalta, koska sen jälkeen meillä ei ole motocross-rataa enää Lahdessa. Mutta kiitos, jos tykkäsit, jos et tykännyt, no hätä, en mä pahota mieltä. Mutta nyt tämän videon aiheeseen. Heti alkuun mä haluan sanoa, että tää on niin henkkohtainen aihe kanssa. Mä haluan painottaa tätä, koska mun mielestä jokainen on täysin oma yksilönsä, kenellekään ei ole just sitä oikeaa tapaa tehdä. Joten koittakaa ottaa näistä joku vinkki, toivotaan, että ne auttaa teitä. Mulla näistä ainakin osa on auttanut tosi paljon. Ja ensimmäisenä meillä on helppo asia toteuttaa kautta vähän vaikea asia toteuttaa. Aja enemmän, aja säännöllisesti, sillä sun säännöllinen ajaminen tekee sen, että periaatteessa saat paljon luottavaisempi sen pyörän päällä koko ajan, koska sulla on ajo tulee paljon säännöllisempi, niin sulla pysyy se tuntuma siihen pyörää, jolloin sä et purista niin paljon sitä tankoa, ja sun kädet ei puudu enää niin pahasti. Ja mikä on oikea määrä ajaa, se on vaikea sanoa, mutta mä itse ajan minimissään 3 kertaa viikossa, jolloin mulle ei ainakaan tule sitä käsien puutumista sit niin paljon. Ja joo. Vaikea toteuttaa, mistä löytyy aikaa ajaa enemmän, mutta toisaalta helppo, jos sulla on se aika, niin aja vaan enemmän. Se tulee auttaa sua paljon. Seuraavana, kato, että mikä ei purista sun käsiä. Nykyään ajopaidat alkaa olla jo tosi tiukkoja, ja mä huomaan ainakin, että niissä nämä resorit on tosi kireitä, ja musta tuntuu ainakin, että kun mun kädet meinaa jossain alkaa puutumaan sitten, niin se koko ajan on niin kuin puristaa mun kättä, ja se ahistaa sitä kättä. Niin ihan yksinkertainen asia, venytä sitä resoria vaan. Sen verran, että vaikka silleen, että mä aina sen verran, että mä kuulen sieltä, että se vähän niin kuin rusahtaa, ei nyt ihan rikki poikki, mutta sen verran, että se oikeasti jää löysälle, niin silloin mulle ei ainakaan sit rupea missään kohtaa ahistamaan se hiha sitä kättä. Ja hanskakin kannattaa katsoa silleen, että se on oikeasti niin kuin löysällä, että sitä hanskaa ei tarvi vetää kireelle, sillä mä voin kertoa, että mulla on hanska niin löysällä, kun mä pystyn, mä laitan sen remmin vaan just silleen kiinni, että se ei purista, ja mulla on ollut muutamat hanskat, missä se, mä en ole saanut sitä tarpeeksi löysälle, niin mä oon vaan jättänyt laittamatta sen remmin kiinni, ja se hanska ei tule lähteä sun kädestä. Jos se lähtee sun kädestä, niin sit se on jossain muussa se vika. Mutta noi on sellaisia, mitä kannattaa ainakin kokeilla, itse huomannut, että noikin auttaa. Kolmas, ehkä pitäisi olla tärkeä asia, mutta itse voin nostaa käden virhemerkiksi, että tätä en ihan hirveästi tee. Eli venyttelen ja lämmittelen niitä käsiä ennen ajoa. Kyllä mä venyttelen muutamat kerrat vähän käsiä, normaali, minkä jokainen tietää, tälleen venytellään käsiä, että ne ei niin kuin menisi puutuu heti tosta. Mutta joo, koittakaa erilaisia tapoja, mitä voisi olla. Pyörittelette vähän käsiä, tai vedätte nyrkkiä auki jotain tennispalloa vasten, tai sitten on niitä ihan niitä sellaisia voimajuttuja, mitä te voitte puristella. Joku on joskus sanonut, että sellainen kuule, mitä sä pyörität, että sekin auttaa, mutta mä en tee mitään muuta noista, kun mä venittelen just aina ennen ajoa 15 sekuntia ehkä molempia käsiä, ja se on riittänyt mulle, joten kattokaa, koettakaa löytää itsellenne joku lämmittelykeino, jos siitä olisi teille apua. Sitten, kun te alatte ajamaan reineissä, niin tähän on vähän ehkä kaksi sellaista tapaa. Eka on se, että älä aja täysiä reineissä, että kun sulla ne kädet lämpenis vähän niin kuin rauhallisemmin siinä, niin ajakaa ensiksi sellainen 10 minuuttia ihan lämmittelyajoa. Antakaa käsien vaan tottua siihen, ettei ne puutuisi. Ja sillä tavalla ne luulisi kestävän sen jälkeen, kun ne on vähän lämmennyt, niin paremmin ainakin reeneissä.
Mutta koska kisoista ei ole mahdollista, mä käytin pari vuotta sitten ihan reeni tapana silleen siihen käsien puutumiseen, kun musta tuntuu, että mulla aina kädet puutuu kisoissa, niin mä laitoin saman tien kun mä menin radalle, ihan sen, että ajoin pätkän alkuun kello käyntiin saman tien kelloa vastaan, jolloin sul tulee se tottumus siihen kisatilanteeseen, että sun on pakko olla niinku kädet lämpöisenä heti, niin siinä teille tulee vähän rutiiniksi se lämmittelykin. Mutta muistakaa katsoa se eka kierros sen verran tarkasti, että siellä ei tule mitään ylläreitä, koska mulla yhdellä videolla näkyykin, että näin kellottaa saman tien, siellä oli kaatunut puumeena siinä ajaa suoraan sitä päin, joten se ei ole aina hyvä vaihtoehto. Mutta ainakin mä totesin sen silloin, että toimivaksi ja auttoi saman tien. Sitten on että miettikää teidän ajotyyliä. Ajatteko te jotenkin vähän niin kuin periaatteessa turhan aggressiivisesti silleen, että vaan niin kuin vedätte vähän päättömästi, että teille ei ole ihan ajatus siinä mukana, eikä luottoa, että mitä te teette, vaan te vedätte koko ajan siellä ihan teidän limittitasolla, tai jo niin paljon yli sen limittitason, että sen takia te joudutte puristamaan sitä pyörää, koska te ette ihan tiedä, mitä koko ajan on tapahtumassa, niin koittakaa saada ajotyyli sellaiseksi rennommaksi, että teillä on siihen, koska rennosti ja aggressiivisesti pystyy ajamaan samaan aikaan. Se on ihan varmasti todistettua. Kattokaa vaikka Juha Salmista. Ajaa hienosti aggressiivisesti sillä tapaa, että pyörä kyllä herää kurvista saman tien, mutta samalla sen ajo on sen näköistä, että se ei tee juuri mitään. Se on vaikea asia löytää se, että te ajatte rennosti, mutta te ajatte aggressiivisesti. Se on paha paikka löytää, mutta niin kuin mä oon nyt monta kertaa sanonut, mutta se auttaa, koska jos teillä on koko ajan roiskimista se ajaminen, niin te joudutte vaan puristaa ihan älyttömästi sitä tankoa, jolloin teidän kädet puutuu. Mutta en mä tiedä. Koittakaa löytää sitä kautta joku apu teidän käsien puutumiseen. Sitten mun mielestä ehkä tärkein, tai itselle mä oon huomannut tämän toimivaksi, en mä tiedä, että olisiko tähän mitään loogista selitystä, miksi se toimii, niin mut monella, varsinkin, mä en nyt halua mitenkään moittia ketään, mutta monella crossikuskilla mä näen sitä, että ajetaan rata muutamat kerrat ympäri, kädet aivan loppu ja pysähytään, mikä on mun mielestä väärä tapa. Te alatte ajaa, teillä on vaikka reenisettinä 25 minuuttia erä, reenaatte sen. Kun te lähette siihen, niin ajakaa se loppuun. Jos teidän kädet puutuu, niin sit himmaatte sen verran, että teistä tuntuu, että pystytte nyt handlaa tämän homman tällä vauhdilla. Niin se on tärkeää, koska se, että te jatkatte siinä kohtaa sama kuin kunnon kanssa, että jos teistä alkaa tuntua, että nyt piiputtaa, jos ette te ikinä aja yli sen rajan, missä teistä alkaa tuntua, että piiputatte, niin ei siinä tapahdu kehitystä. Niin mun mielestä sama pätee ihan käsiin. Jos te aina lopetatte ajamisen silloin, kun rupeaa särkemään käsiin, niin se on väärin. Että jos te olette jollain enskapätkälläkin, niin kuin talvellakin on monia pitkiä pätkiä, spoorissa varsinkin, ja sitten jollain puutuu kädet, niin sitten pysäytää reitin varteen, aukaisee niitä käsiä ja venyttelee, ja mun mielestä se on väärä tapa. Antakaa vaan mennä, jos teidän kädet puutuu, ajakaa niitä sitä vasten, että vaikka sattuu ja tuntuu, että on niinku kädet puutunut, niin ajakaa. Mulla se on auttanut tosi paljon, ja mä voin sanoa, että tällä hetkellä mä en kärsi yhtään käsien puutumisesta. Paitsi eilen olin ajaa pitkästä aikaa motocross-rataa, ja heti kun huomaa, että oot ajanut enduroa pitkän aikaa, ja sitten taas meet rossiradalle, niin kädet puutuu siitä, että se on taas vähän outoa. Ja se on ihan normaali, että jos teillä vaihtuu, niin kuin, että ette ole ajanut pitkän aikaa kivikkoa, että olette vetänyt hiekkapattia, ja sitten menette kivikkoa ajaa, ja kädet puutuu, niin se johtuu ihan siitä, että se ei ole taas teille luonnollista se ajaminen, se ei ole rentoa, jolloin te puristatte paljon enemmän sitä tankoa, ja teidän kädet puutuu. Et mun mielestä tähän on niin looginen selitys, vaan minkä takia ne kädet puutuu, on se, että jostain syystä te puristatte liikaa, ja se, että minkä takia te puristatte liikaa, siihen pitää löytää vastaus, ja ainut kuka sen löytää, oot sä itse. Siihen ei ole just mitään suoraa vastausta, mistä tämä johtuu. Mutta niin kuin mä sanoin, jokainen on ihan henkkohtainen, että miten ne toimii, joten niin kuin jotkut tekee, älkää tyrkyttäkö varikolla, että se on just näin, mitä pitää tehdä, vaan antakaa vinkkejä, kokeilkaa, koittakaa etsiä se teille sopiva tapa, ja mä uskon, että te tuutte löytämään sen.
Mutta ei mitään. Musta tuntuu, että mä puhuin kuin joku espanjalainen hirveä sanavyöry vaan tuli sieltä, mutta toivottavasti te saitte jotain selvää, toivottavasti te saitte jotain hyötyä, ja rossarit, vaikka mä sanoin teistä, että te teette väärin, se ei tarkoita enduros tehdä ihan yhtä lailla väärin, mutta rossirata mä oon vaan kiinnittänyt siihen ehkä vähän enemmän huomioon. Mutta, hei, tää aihe heräsi mun mieleen, mä tein videon, jätä tykkäys, jos nää vaikka auttoi sua, ja ei mitään, me nähdään seuraavan videon parissa. Se on moro!